homma etenee. Eteenpäin, me mennään eteenpäin. En oo menos töihin, vaan omi hommi taas tekee. Jäi nyt on hetki huilattu, edelliset kuitattu. Voi lähteä ytimeen, miten niin meille ei nyt hyvin me, kun kesät on kuumempi, viikon rahat on suurempi. Meni miten meni, kuhan seison suoras itelleni. Taskus vaan femmoi, nosteltu emmoi. Haluunko istuu luennoil vai istunko lennoil? Ei jääty, päätyy lauleskelee. Homma etenee, mut pystyy vieläkin silti vähän nauleskelee. Taas homma etenee, kun takka kevenee. Lähetä vetelee, moottori pärisee. On kolikoita, seteleitä, semmosia epeleitä, ei ne tunne meitä. Kun lähten stadiin taulaamaan, on mulla massi taskut pullollaan. Puheesta ei saa selvää sanakaan, mut mulla on massi taskut pullollaan. Välin nopee edennyt, vedellyt, parisuhteet mennyt. Mun nykyinen homie ei oo ainakaan Hynysen Jouni, Mikidi, Vikidi, Ville, Galle. En vie juttui sillä alle, vaikka on paljon gigi. Ei oo vieläkään